Edellisessä videossa mä säädin tällä oskilloskoopilla ton vahvistimen kuntoon. Niin nyt kun mä tiedän, että sieltä ei tule kanttiaaltoa, niin ruvetaan soittamaan fokukseen Black Mark 6 kymppituumasta passoa sisään. Tuolla on lähtökohta. Niin siellä oli FS tuolla passolla 42. Aika tarkkaan 42. Ja sitten mulla on tuolla toi toinen mittaus, kun mä olin saanut kartioon painoon, niin mä pääsen laskemaan parametrit siitä, niin voidaan verrata lopussa sitten niitä. Mutta siis, mulla on kaksi yleismittaria. Tuosta johot pois, niin mä voin helpompi selittää. Niin tällä ei pysty mittaamaan. Tässä on vaan tasavirralle amperien kulutus, eli DC:lle. Tässä ei ole AC, eli vaihtovirran amperimittausta. Niin tämä me heitetään tänään mäkeen. Mutta mulla on kiinamallinen, niin tässä on taas sitten piheillä vaihtovirta amperimittaus. Niin tällä me pystytään sisään ajamaan passoa tai tarkkailemaan sitä. Niin, mä laitan vehkeet käyntiin. Nyt tuolla meillä soi se. Mä laitan tonne soimaan 42 Hz, eli mikä pitäisi olla toi FS. Mutta soitto laskee FS alemmaksi, eli toi ei ole todellinen luku. Niin tosta näkee nyt amperit. Niin toi on siis säädetty tälle valmiiksi, niin mä pystyn täältä nostamaan volyymea. Mä näen tuolta sisälle menevät amperit. Ja alku kannattaa soittaa aika hiljaisella. Mä tätä jo eilen aloittelin, niin mä uskallan sinne pistää heti. Mutta sanotaan, että lähtökohtaisesti jotain puolta amperia. Siellä ei suurtakaan liikettä oo. Ja sitten vaan nostaa niinku pikkuhiljaa sitä tehoa tuossa soito edetessä. Nyt siellä on niinku puoli amperia menee tonne sisälle. Eli puoli amperia ja volteista mä nyt en tiedä mitään, mutta ei mun tarvi huolehtia niistä mitään, kun mä oon säätänyt, että ne ei mene kantille. Se oli se 35-36 volttia, mitä sieltä saadaan puhasta pihalle. Niin en mä sitä sen enempää ota, kun silloin on vaarana, että se palaa jo tässä sisäajo aikana. Tein nyt ihan tämmöisen listan. Mä laitan tähän ihan perään ton käyränä. Eli siellä oli 42 Hz, se meni puoli ampeeria virtaa. Ja tätä listaa kun lähtee katsomaan alaspäin, niin tuolla on 0,084 ampeeria. Niin siellä on se, eli kun se impedanssipiikki, niin sehän on siis, ei halua piirtää. Sehän on niinku tämmönen. Niin toi piikin kärki on tuolla. On 29 Hz. Ja, mutta tää on siis eri, mikä mitataan soitossa ja mikä siis nämä piikit on eri kohdalla soiton aikana ja impedanssimittauksen aikana. Mut siis meillä on toi piikin kärki on nytten 29 Hz. Niin me voidaan nostaa vähän volyymea. Ja haetaan täältä se 29 Hz. Noin. Niin siinä menee 223. Jos mä nostan taajuutta, niin nousee. Jos mä lasken siitä, niin se nousee. Niin se on, siinä on meidän ton impedanssipiikki nyt. Niin laitetaan muutama hertsi sen alle. Eli pistetään vaikka 27. Niin sitten me voidaan nostaa tänne taas volyymeen. Niin
mä en koske ollenkaan, niin se lähti laskemaan toi luku. Eli se lähti sisään ajaantumaan. Ja kun tää mittari näyttää tuhannesosia, niin tää on todella helppo sen puoleen. Niin se saa siinä jauha itteensä sisään. Ja mä yritän soittaa sen tonne aika alas. Kun mä haluan ehkä kokeilla tota S6 tota passoa. Ja me voidaan laittaa lisää sinne virtaa. Meillä on liikerataa tommonen 1,5 senttiä. Niin, vaikka mä en koske, niin se pikkuhiljaa sitä soittaa koko ajan sisään. Mutta siis niinkin yksinkertaista on passon sisään soittaminen, että tämä pihtimittari on kaiken helpoin tähän hommaan. Eli tuolta tulee, tämä on vaan signaalia varten. Mä lähetän signaalin täältä tonne, sieltä se menee tonne, se mitataan yleismittarilla ja passolle. Niin mä saan tällä koko ajan seurattua, missä kohdalla tää piikki menee. Varsinkin kun mulla on näin yksinkertaisesti laitettu vehkeet. Niin jos mä täältä lähden nostamaan taajuutta, niin mä näen heti sen mittarissa muutoksen. Kun sitten jos mä rupaan soittamaan sitä tämmöisellä hirmusella virralla, niin silloin akkua vaatii enemmän. Tulee lämpöä enemmän. Ja niin. Ja kun vahvisti on säädetty, niin sieltä ei tule kanttiaaltoa ollenkaan. Niin mä pystyn kääntämään täältä volyymit täysille ja ruveta soittamaan. Katsotaan sieltä taas se FS. Täältä on impedanssi piikki. Lyhyellä liikeradalla se oli 29 ja pidemmällä liikeradalla niin se on 31. Eli meillä ei ole kokonaan sisään ajantunut alaripustukset, vaan ne on isommalla liikeradalla ne on vielä jäykät. Kertoo suoraan sen. Niin jos me annetaan, se on nyt tuossa 31 ja tiputetaan se tuohon 29 Hz, nousee 0,842 on virta. Niin se sieltä kohta pitäisi lähteä laskemaan. Kyllä se siitä yrittää lähteä laskemaan alaspäin, että se pyörii niin kuin pienemmissä luvussa. Ja siis kun nämä on tuhannesosa amperetä, mitä mä pystyn mittaamaan, niin tällä näkee todella tarkasti. Harmi, kun ei tuolta nyt saa enempää liikettä tuosta vahvistimesta kuin ton pari senttiä. Että periaatteessa kun se olisi vähän vielä pidemmän liikeradan, niin tämä tapahtuisi vielä nopeammin tämä sisäänajo. Mutta kun mä en viitti kantilla soittaa, kun se on ihan vaarana, että se palaa. Mutta se saa siinä jauhaa, niin nyt se on tippunut jo, kun se oli 84. Kaksi pyöri parhaillaan, niin se on tippunut 8,000 osaa alaspäin toi virta tässä höpötyksen aikana. Niin siinä se sisään ajantuu koko ajan. Ja sitten jos toi lähtee nousemaan toi virran kulutus, niin silloin me ollaan piikin tällä puolella ja se koko ajan niin kuin ajaa huonommin sitä sisään. Eli soitetaan taajuuden tällä puolella. Tällä niin kuin alapuolella, matalemmalla taajuudella kuin toi impedanssipiikki. Niin. Tää toi jaksaa se
1250 wattia kestää soittaa toi, niin kyllä sinne amperejakin kestäisi työntää, mutta tekee mahdollisimman pienellä virralla tän, niin silloin pääsee mahdollisimman pienellä akun kulutuksella. Mä soittelen tätä sisään tässä muutaman tunnin ja otan uudet imppimittaukset ja katsotaan kuinka paljon se on niinku mä oon saanut sitä ajettua sisällä. Siinä se pikkuhiljaa laskee toi koko edelleen. Ne antaa se siinä jauhaa. Eli passo on nyt täällä taas jauhanut aikaa X, en mä kelloa kattonut, mut siis se oli se 0,84 jotakin, mitä se olikaan toi lähtökohta. Niin se on periaatteessa se on 0,05 amperia tullut alaspäin toi jännite. Ja jos me nyt katsotaan täältä 31, missä se oli se piikki, niin mä nostan puolikkaalla ylöspäin. Virta nousee. 31. Virta laskee. Eli meillä on nytten 30,5 hertsiä on se piikin kärki. Ja 30 se taas nousee. Niin mä haluan soittaa sen tähän 30 hertsiin, niin sitten mä tiedän, että mitä siellä niinku on tapahtunut varmasti. Mutta mä laitan taas sen tonne reilu 800 milliampeeriin ja antaa sen nyt jauhaa tossa taas, että sinne lähelle 0,7 ampeeria, niin katsotaan mitä siellä sitten on. Nyt rupes olemaan toi passo niin sisässä, kun se vaan saa tulla vahvistimella. Eli tästä loppuu aavistuksena tehot kesken, niin tänne ei saa kunnolla liikettä. Niin. Katsotaan nyt, että miten siellä on muuttunut toi impedanssikäyrä. Sitä on nyt kumminkin soitettu 5-6 tuntia pienellä virralla koko ajan. Niin. Mä rupean virittelemään tohon mun imppimittaria ja mitataan, millainen imppikäyrä sinne tulee nyt ton tilalle. Tuo oli silloin se lähtökohta, kun se oli ihan niinku tehdas uusi, niin siinä oli aika tarkkaan se toi 42 oli FS tolla passolla. Niin. Nyt kun se on sisään soitettu, niin saadaan tonne toi käyrä. Eli meillä nyt olisi FS toi korkein piikki olisi tuossa aika tarkkaan tossa 34,3 hertsiä. Ja ilmoitettu on 35. Niin. Nyt on aika mielenkiintoinen nähdä, että kuinka lähelle osuu parametrit sitten yksiin, kun se on soitettu sisään. Mä ne lasken tuossa ja sitten vertaillaan, että miten ne muuttuu tässä sisäänajon aikana. Nyt on sisään soitettu ja saatu parametrit näkyviin. Eli 42 pyöreästi oli silloin lähtökohta, niin 34,4. Ja tehdas lupaa 35. QMS jää melkein tuplaten kovemmaksi. 8,2 ja 4,8. QES on aika samoissa ja no QTS on pien heitto. Ja vassikin on 10,22 on mitattu ja 12,8 on ilmoitettu. Mutta mä en nyt tiedä millä tää on, kun täällä on PL-luku on 7,325 ja täällä on 23 mitattuna. Että ei oo mitään tietoa. Sama oli täällä tää LE-luku. Niin 924 ja 2,6. Eli puhekelan nopeus. Siellä on niinku periaatteessa kolminkertainen määrä on LE-luku mitattuna. Mutta siinä nyt on parametrit.
aika paljon ne muuttui, kun sisään ajo. 3 kiloa lähti RMS:stä ja no CMS pysyy samana. 0,068, mutta toi RMS, se iskarin toimivuus, niin se tippui hirveästi. Mutta periaatteessa jos tähän laittaa sen 102 grammaa painoa, niin se painuu edelleen samaan verran. Mut se vaan niinku... Eli ripustusten tiukkuus pysyy samana, mutta niin se vaimennuttaminen, niin se laski. Mä veikkaan, että tätä pitäisi vieläkin ajaa sisään, että sen saisi niinku paremmaksi. Kun tää on just, että kun nämä 2 lukua kertois mulle kaiken eniten, RMS ja CMS, mutta kun niitä ei ole ilmoitettu, niin kuin ei yleensäkään mistään passoista, niin arvataan loput. Toivottavasti ymmärsit. Eli periaatteessa tietty taajuus soimaa, tai siis laitetaan passo soimaan ja pihtimittarilla katsotaan se, missä menee vähiten virtaa. Siitä pikkusen alaspäin, muutamalta, sanotaan 1-2 hertsiä, 3. Ja soitetaan sitä niin kauan, että se sisään ajaantuu. Tai sitten toinen vaihtoehto on soittaa semmoista, missä tulee niinku sviippejä niin sanotusti, matalia sviippejä. Ne tulee jostain 10 hertsistä 80. YouTubesta löytyy valmiina semmosia. Mut se on vaan niin, no sillä saat soittaa 40 tuntia sitä sisään. Tällä saa 10 kertaa nopeammin soitettua, kun olisi riittävän iso vahvisti. Mutta ehkä se jotain, joku oppi tästä jotakin. Ollaan kuulolla.